Isomäen iso ja mahtava isäntä porilainen ässät on noussut kevään valon lisääntyessä sellaiseen nousukiitoon, että on mielenkiintoista nähdä, kuka paran onnistuu pysäyttämään. Tänään sitä yrittää Lappeenrannan Saipa, joka roikkuu edelleen tiukalla otteella kiinni pudotuspelipaikassa. Ässillä plakkarissa 8 peräkkäistä voittoa. Avausmaali Porin perjantai-illassa saa piintyneimmänkin punamustien kannattajan huutamaan ääneen ilosta. Sean Eska lähettää matkaan kiekon kanssa veli Matti Savinaisen ja tämä tekee niin sanotut temput. Saipan puolustus tuskin tietää tämän käsittelyn jälkeen, missä on itä ja missä on länsi. Mutta maalintekijä Savinainen tietää, missä on hallin katto. Ja sitä kohti kohoavat upean avausmaalintekijän kädet. Huikea osuma on Savinaiselle kauden 17. Mikään läpihuutojuttu illasta ei kuitenkaan muodostu. Tommi Taini istuu 2 minuuttista, kun Simon Backman kuskaa kiekon ja laukoo päätylautaan. Sieltä kiekko kimpoaa suoraan Jaakko Rissaselle, joka laukoo vastakiekkoon ja maalin kattoon. Se on siellä ja Saipa tasoittaa. Kauden 8. maali Rissaselle. Yksi maali on avausperiodilla vielä tulollaan. Saipan hyökkäyksen rakentelu yskii. Ässät katkaisee keskialueella Tapio Sammalkankaan toimesta. VM Savinainen nappaa kiekon, syöttää Joel Armialle ja tuleva Buffalo Joel iskee kiekon häkkiin, kuten vain Armia sen osaa. Kauden 16 osuma tuo Armian 2 maalin päähän viime kaudella syntyneestä ennätyksestä. Kakkoserä ja löylyä viskotaan Ässien toimesta lisää jo valmiiksi tulikuumalle Isomäen kiukaalle. Ville Uusitalo avaa hyvin Joel Armialle. Tämä näkee sivusilmällä hyökkäysrintamaan nousevan veli-Matti Savinaisen, joka kiskaisee suoraan syötöstä tilanteen 3-1. Upea maali tämäkin. 30. tehopiste maajoukkueen rinkiin tällä kaudella nousseelle Savinaiselle. Saipa on sitkeä, sinnikäs ja salakavala joukkue, joka iskee silloin, kun vastustaja sitä vähiten osaa odottaa. Tällä kertaa 3. erän alussa hyvin pelaavat yhteen Simon Backman ja maalin eteen kiekon siirtävä Brad Moran. Paikalla luukulla on 195 senttiä, järkelettä nimeltä Olavi Vauhkonen. Mies kiskaisee kiekon maaliin ja tilanne on 3-2. Vauhkoselle osuma on kauden 10. Menossa on uran ylivoimaisesti paras kausi. Saipa ei kuitenkaan onnistu vääntämään peliä tasoihin. Tappio tulee, taistelu playoff-paikasta jatkuu. Ässillä menossa uskomaton jakso. Kasassa 9 peräkkäistä voittoa. Porissa kaikuu tänään kauan eläkyyn.